Päivää. Tämä video on omistettu Kari Tapio Jalkaselle, eli Kari Jalkanen, ja laulaja nimi on Kari Tapio. Eli 2. marraskuuta tuli Kari Tapion syntymästä 75 vuotta. Ja kuolemasta tulee viikon päästä maanantaina 7. joulukuuta 10 vuotta, eli Kari Tapio, eli 65 vuotta. Eli on syntymäpäivä video. On omistettu Kari Tapiolle tämä video, eli on tai syntymästä on tullut 75 vuotta. Eli myöhäiset onnittelut, mä olin silloin tauolla. Eli Kari Tapio Jalkanen, eli kannattaa katsoa, kuunnella tätä Suomen suurinta tulkitsijaa laulamista. Eli suurin tulkitsija oli Kari Tapio. Kari Jalkanen, oikein nimeltään. Eli mä omistan tämän laulun Kari Tapiolle. Eli 75 vuotta syntymästä on tullut. Kohta 10 vuotta kuulemma. On harmi Suomen kansalle huippulaulaja. On laulanut Juna kulkee, olen suomalainen. Ja nyt tulee tämä myrskyn jälkeen laulu. Kari Tapio. Siinä. Kari Tapio. Suomen kultitsa. Eli sille on omistettu se laulu. Myrskyn jälkeen on poutasää. Eli olkaa hyvä. Hyvää syntymäpäivää. Autinsoisen onnellisuus Kari Tapiolle. Lusain laiva päällä raottoma veen, päivän uuteijälle kohta myrssyneen. Jos on satanut liikaa sydämeen, käden nostaa vai usko ihmeeseen. Liian kaun ovi voimi harrailin, eli ikuismus ois vaata tappelin. Mone väärä vuun vuori mun ui, kunnes karikolle yrvet murintui. Myrssyn jälkeen on poudas sää, viidon on sen saan ymmärtää. Nyt sen nää, ei voi itsikää, päättää päivistää, ne määrätää. Myrsin jälkeen nyt nähdä saan, aurinnonta kävee kumaan. Tiedän tää, viiran kerran nää, sateenkaaren pää ja sinne jää. Nyt sen taju ei jaksa lintukaan, yksin maita siellä parvessaan. Aison ystävyyden siitä kaarineen, päivän valo lailan kantaa sydämeen. Myrssyn jälkeen on poudas sää, viidon on sen saan ymmärtää. Nyt sen nää, ei voi itsikään, päättää päivistää, me määrätään. Myrsin jälkeen nyt nähdä saan, aurinnonta kävee kuvaan. Tiedän tää, viina kerran nää, sateenkaaren pää ja sinne jää. Myrsin jälkeen nyt pousas sää, viina kerran nää.
minun on sen saan ymmärtää. Nyt en mä ei voi yksikään päättää päivistää. Me määrätään myksyn jälkeen onnattat saan. Aurinnon taa kävekumaan. Tiedän tää viran kerran mä, sote kaaren pää, ja sinne jää. Kiitos Kari Jalkanen, olit olemassa, mä oon niin ylpeä. Kari Jalkanen, oli vaikea elämä aluksi, tuli helpompaa noin yli 40-vuotiaana, eli kannattaa kuunnella Kari Jalkasta, eli hyvä. Suomen isoin kulttuuritsija oli Kari Jalkanen, eli Kari Tapio. Eli nähdään ensi kerralla, rakkaat kaunit naiset ja komeat miehet, ja moi kuris, moi!